No niin, terve. Jäi kuvaaminen vähemmälle, mutta tässä Karhulahdessa ollaan. Ja täytyy sanoa, että tää Repovesi on aika semmonen, mitä mä sanoisin, leirintäalue. Et nyt me vähän niinku oikeastaan lorvittiikin täällä. Niin kello on 11:55. Niin niin jengi niinku lähti. Just lähti niinku melkein voi sanoa viimeiset. Mutta eihän tää, siis tosi kivan näköistä ja näin, mutta eihän tää nyt, on tosi sosiaalista retkeilyä pitää olla ja tai on ja näin. Ja sit tääkin on jännä, tässä on niinku silleen kiva ranta. Tässä on tommonen venelaituri tuolla. Ja sit täällä on tommonen, oisko toi nyt sit uimalaituri, mutta kummassakaan ei oo niinku uintitikkaita ja näin. Et vähän hassu. Ja toi venelaiturikin tuolla, niin siellä ei oo edes semmosia hätätikkaita, että jos putoo veneestä tai näin, että näppärästi pääsis ylös. Niin sinänsä vähän outoa. Eikä tää nyt siellä sattuu ole yksi tommonen pieni moottorivene, soutuvene. Mut tuskin nyt jatkuvasti on venettäkään ja näin, niin ihan siis varmaan vois hyödyntää, että sitä vois hyödyntää uinniskin sitä laituria. Mut käytännössä ei voi. Mut muuten sit täällä on ihan tommosia niinku purulla pehmustettuja, tasattuja telttapaikkojakin jokunen. Ja sit on mettäpaikkoja, niin ei kai tässä muuta. Puhelinkin unohtui vähän telttaa, olisi voinut vähän kuvailla enemmänkin, mutta tämmönen paikka.